No jes. Hyvänen aika. Siis se meni ihan lentäen kuule se kohta, missä tota niin... Niin oli se katko. Niin! Joo. Siinä ei ollut mitään ongelmaa, mutta sit se häkeltyi jotenkin siinä. Joo. Mä en tiedä, kuinka mä kävelin. No vau! Wow, super! Mähän sanoin! Hieno! Sen teki hyvä! Mut sillä on ihan erilainen, se ei rauhoitu, vaan se tekee sen teksä nopeesti. Niin on. Joo, hienosti. Niin. No niin, hei, ei me voida me syödä sitä kuitenkin. Ah, mut sit mulla on se pussi. Mulla on pussi. Ai niin. Mam. Hyvä tipi. Hyvin. Hieno. Niin se antaa tipillekin.